tuossa ohjeista voi sanoa sen verran, että semmoinen rento asento pitäisi olla, että ei jännitä paikkoja. Semmoinen, että on semmoinen rentona. Vaan ei ihan maahan menee. Lähdetään eka liikin tämmöisestä, että otetaan tämä tähän näin eteen rennon. Lähdetään nyt käveleen tällä reippaan. Tässä mä koko ajan tässä oloja laatuun. Rinnalta eteen, eli millä tavalla otetaan